Kauppakeskus Kaarella haetaan ensinkin 6,5 miljoonaa asiakasomistajakontaktia vuosittain. Tällä haetaan noin 200 miljoonan euron myyntiä vuosittain ja tällä haetaan myös sitten ikään kuin lippulaivatyyppistä ominaisuutta Hokelannon kokonaisprofiiliin. Joo, meillä on ihan tämä torialue, tämä piazza tässä niin sinne voi kokoontua perhe, eli meillä on siellä jäätelöä auton parkissa, sitten siellä on lasten leikkipaikkaa löytyy torialueelta ja perhe voi koota sitten, että hakeeko lapsille Hesburgerista ruokaa ja sitten Chilitoksesta voi esimerkiksi hakea burriton ja äiti hakee wokin tuosta Wokapista ja kaikki kokoontuu samalle torialueelle syömään. Eli hymyilevä kauppakeskus on meidän termimme ja me haluamme tavallaan hymyillä olla ja ihmisten parissa ja myös tuon sosiaalisen median kautta keskustella tosi paljon asiakkaiden kanssa. Eli sosiaalinen media tarkoittaa sillä Twitteriä, Facebookia, Instagramia ja omat sivut tietenkin kauppakeskuskaari.fi.